Eli mä oon saanut uusia petsejä ja sit mulla on vielä tiedotusasia. Mutta se on ihan tylsää, jota laittaa se vikaksi. Joten, sori, en ole pystynyt tekemään nyt videoa, koska kone ei jostain syystä anna mun kuvata sitä mun sarjaa. Ja se mun oma kone, tää on nyt mumman kone. Ja sitten mä en nyt, jostain syystä mun oma kone ei anna mun kuvata tällä tunnuksella enää, koska tää on mun ehkä 5. kerta, kun mä kuvaan tällä koneella. Kun tähän on mun toinen kanava. Koska jostain syystä mun oma kone aina välillä niinku tekee silleen, että se niinku jostain syystä hävittää ne kanavat jonnekin ihan kokonaan. Niin mä en jostain syystä pysty aina, että nyt mä teen ihan aloituksen sillä mun omalla koneella. Elikkä mä teen sen mun oman kanavan sillä mun koneella. Elikkä sit se ei varmaan sitä poista. Mä teen semmoisen nimisen, jos se taas poistaa tai jotain. Eli joo, aloitetaan. Elikkä mulla on uusia petsejä, kuten esimerkiksi minä, mutta minä en ole petsi, vaan siis tämä kettu on mun toinen kettu. Ja se on saman näköinen kettu. Tää on siis niitä uusia petsejä, mitä on tullut niinku tämän syksyn aikana. Ja tämä kettu, näitä mulla on jo 1, eli tää on mun toinen tällainen kettu. Ihan siis samalla, niin siinä ei oo mitään eroa. Sitten mulla on jo 1 tällainen. Sitten mulla on vielä tällainen 1 chinchilla. Elikkä mä sain 3 uutta petsiä ja sitten 3 sellaista, mitä mulla on jo. Sitten mä sain pöllön. Se on väärinpäin. Sitä on väärinpäin. Noin. Se ei tohon pysy pystyssä. Noin. Mä sain kengurun, mun elämän toinen kenguru. Sitten mun elämäni 3. hylje. Eli mulla on, tän lisäksi mulla on 2 hyljettä. Oho. Ja tän kengurun lisäksi mulla on 1 kenguru, eli mulla on 2 kengurua. Sitten mulla on 1 ainut pöllö, eli tuo. Sitten mulla on 5 tai 6 chinchillaa. Vähän erilaista kylläkin. Ei 7 tai 8. Sitten Magnusta mulla on 3 tai 4 tai 5. 4 tai 6 tai 4 tai 5. 4 tai 5. Mä vähän epäilen, että niitä on 4 tai 5. Jomminkummin. Koska mulla on 2. Sitten mulla on 2 tollasta ja sitten. Ei, niitä on 6. Niin, niitä on 6. Sitten mulla on 2 kettua. Elikkä mä olen näitten numerosarjat. Elikkä hylje on A8525. Elikkä A8525 on tämä hylje. Siis täällä pohjassa on tuo numero. Tarkenna. Sen tarkenna sitä. Elikkä se on se numerosarja, jos jotain haluaa. Ja sit tää hylje on 41.711. Elikkä näitä on tehty sen verran. Ja näitä on tehty enemmän, mutta siis tää on tehty siinä välissä, jos on. Siis en osaa selittää, mutta kuitenkin. Sitten niin, joo. En mä noita enää jos kertaa. Ja tää on sitten, jos sä etit jostain kaupasta, missä voit vaikka ehtiä näillä numeroilla. Elikkä jos sä etit tätä hyljettä jostain kaupasta, jostain nettikaupasta tai sellainen, niin sä voit kirjoittaa Lidl's Pet Shop ja hylje. Tai sit sä voit kirjoittaa siihen Lidl's Pet Shop, sit se tähtimerkki tai mikä se nyt on se niinku, et se niinku menee 2 viivaa tällä ja se on niinku ristinolla. Vähän sellainen merkki, mä en tiedä mikä sen merkin nimi on, mutta kuitenkin. Sä sen perään kirjoitat A8525, niin sitten siihen tulee tää hylje. Että jos sä tän hylkeen haluat, niin mistä vaan nettikaupasta, missä myydään petshoppeja, niin kirjoitat ton siihen hakkuun. Elikkä kirjoitat Lidl's Pet Shop, sen tähtimerkin
A8525, niin sitten tulee tää hylje, jos mä nyt sanoin sen oikein. Jos mä en jättänyt nyt vaan jotain välistä, niin tulee toi hylje. Sitten kengurun, jos sä haluat, niin tää kenguru kirjoitat ihan mihin vaan nettikauppaan. Little Pet Shop, sit sen tähtimerkinteet ja A8524. Elikkä ne on aika lähellä toisiaan. A8524. Niin sitten tulee tää kenguru vaihtoehdoksi. Jos sä haluat taas tän pöllön, niin sitten menet jonnekin nettikauppaan. Ja mä en kyllä tiedä saako sille myymästä, jos sä pyydät jotain merkkiä siihen. Mutta nettikaupasta ainakin onnistuu ja sitten kirjoitat siihen vaan A8520. Elikkä tää on vähän kauemmana. Elikkä sen kirjoitat, nyt tulee tää pöllövaihtoehdoksi. Ja sitten, jos sä haluat etsiä tätä, oliks tää nyt Ferrara May, jos mä oikein muistan, niin kirjoitat Little Pet Shop, sit sen ruutumerkin, tähtimerkin A8519. Niin, sitten tulee tää, jos tän haluat. Ja sitten tämä. Tää on mun mielestä, multa on kysytty tätä, että pystytkö vaihtamaan. Mä en vaihda enää. Elikkä vaikka mulla on näitä nyt 2, mä en silti vaihda enää. Elikkä mä oon ehkä joku kaverin kanssa saatan vaihtaa tämmösen. Mutta joo, kyllä mä joku kaverin kanssa vaihdan. Että ei siitä mitään. Ja sitten tän, jos sä haluat, niin kirjoitat Little Pet Shop A3521. Niin, eli se on tän numerosarja. Sitten mulla on kysytty myös sitä kettua, että vaihdan mihin vaan. Niin, että kettua on tosi moni kysynyt. Vaikka, no joo, nää uudet on vähän outoja. Mut silti multa on kysytty tosi monta kertaa, että hei please, vaihdatko tohon kettuun, jooko, please. Mut silti en vaihda kettuihin. Paitsi jos annatte mulle jonkun seisovan koiran tai jonkun tällaisen, sit mä vaihdan kettuun. Mutta niin, jos te haluatte ketun, niin sen numerosarja on A8522. Elikkä hei ihmiset, maksakaa se 5, että te saisitte jonkun petsin, ettäkää pyydä multa, hei oikeesti. Vaikka mulla on yli 100 petsiä, niin ei silti, please. Mä en halua mitään petsiä. Joo, eli mulla on yli 100 petsiä, ootapa, mulla on 160 jotain, tai 170 jotain. En oo aivan varma, pitäis laskea taas. Ai niin, mä ostin uusia petsejä, mutta ne ei oo vielä tullut. Elikkä mä ostin tuolta, mistäkään mä ostin, mä en muista, mä en oo aivan varma. Kuitenkin mä ostin netistä petsejä, ne maksaa 13 €. Arvatkaa mitä? No se on ostoskärrit. Siinä on niinku ostoskärrit, sit siinä on 3 petsiä ja sit siinä on, mitäköhän siinä nyt oli? Sit siinä oli jotain ruokaa ja jotain. Sit siinä oli ramppi ja sit se sirkusrengas, mistä hypätään läpi. Ja sit siinä oli mikäköhän se nyt oli? Niin sit siinä on puiston penkki ja tarjoiluvaunut ja jotain. Mä en oo aivan varma mitä kaikkea siinä nyt on, koska mä en tasan muista, koska siinä oli aika paljon kaikkea. Mä en ihan tasan muista ja sitten niin, kerronkohan mä sen tiedotusasian jo, mä en ole aivan varma. Elikkä, sori mä en ole tässä varma. Joo, no mä kerron sen silti uudelleen, jos mä en nyt kertonutkaan sitä. Hei, mä taisin kertoakin sen. Niin mä taisin kertoa, että mä niinku vaihan mun sen niin käyttäjän, että tietokone ei toimi, mä en oo 100 varma mitään, mä oon kuvannut videon varmaan 100 kertaa, koska kerran tää meni pilalle niin monta kertaa. Mutta se on niin mennyt pilalle. Mut joo. Ja jos haluatte aloittaa tubettamisen, mulla on niinkun, missä kello? Mulla on niinkun ehkä, kello on niinku jotain 10, jotenka mulla on 3 tai 4 tai 5 aikaan tai 5 ja 6.
Mä en oo varma monelta iskä tulee hakemaan, mutta bla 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 bla. Elikkä mulla on vähän tylsää täällä studiossa ja silleen mulla on tylsää, heippa. Ei mä voisin ottaa nyt tekee jotain videoa. Mulla ei silleen ole mitään erikoista tekemistä. Eikä mulla oo muuta käytössä kuin nää petsit. Ja niin, mulla ei oo mitään muuta silleen käytössä. Et mä nyt varmaan keksin jotain ja... Niin. Mä keksin jonkun pikkujutun ja... Niin ei silleen tarvitse mitään taloja tai mitään. Tai sit mä nopeesti teen jonkun talon ja siitä sitten. Jotenka... Moikka! Heippa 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 ai. Heippa!